Moikka ja tervetuloa Tarina Battleen. Mun nimi on Marika Voss ja mä oon ammattilaisgolfari. Kesän aikana savolaiset urheiluseurat ottavat toisistaan mittaa vähän erilaisissa ympyröissä, nimittäin täällä Tarina Golfin viheriöillä. Homma toimii niin, että ensimmäisenä tunti vähän tutustutaan ja kokeillaan uusia lyöntejä, minkä jälkeen päästään suoraan tosi toimiin kentälle. Kesän lopussa selviää, mikä joukkue on paras Tarina Battlessa. Tänään Tarina Battlessa Leka Volleen lentopalloilijat. Ja tästähän se alkaa tiukka taistelu Tarinan kuninkuudesta. Tarina Battlen ensimmäisessä osassa mukana on Leka Volleen kovakätiset pelaajat. Mukana olivat Juhani Hakala, Antti Karttunen, Eelis Karinen ja Lasse Jäntti. Pelimuotonahan tässä Tarina Battlessa on joukkuekohtainen best ball, jossa jokaisella reijällä huomioidaan 2 parhaan pelaajan tulos ja joista vähintään toisen on oltava ensikertalaisen tulos. Leka Volleissa kaikki olivat ensikertalaisia. Juhani ja Lasse pelasivat nelosväylällä reikään 6 lyönnillä molemmat, jolloin tasoitukset huomioiden molemmat pelasivat omaan par-tulokseensa ja saivat 2 pistettä. Ja Antti vitosväylällä reikää pallo 6 lyönnillä, jolloin hän sai siis 3 pistettä, eli 1 alle oman tasoituksensa pelasi Antti. Eelis samalla väylällä 8 lyöntiä ja vielä 1 piste siitäkin. Kaikki pelaajat pääsivät siis pisteen. Hyvä juttu. Ja näin Leka Volleen yhteistulokseksi siis 8 pistettä. Ensi viikolla Tarina Battle jatkuu ja silloin katsotaan mitä seuraa, kun kentälle saapuu Kalpan pelaajat. Tässäkin pelissä parhaimmillaan iskelmä oikea asema. Radio City Savo, Savon Sanomat, Studio Zero ja Hevander.